Ja nyt meillä on vielä, ennen kuin tämä webinaari lopetetaan, meillä on tarkoitus olla tietoisku. Tietoisku siitä, että RAI-tieto on leviämässä muutoinkin kuin tällaisten hyvien esimerkkien valossa. Se on nyt saatavissa Suomessa ensimmäiset RAI-tiedot julkisessa THL:n tietopalvelussa. Niin kuin RAI-verkkosivuilla meillä on kerrottu, kuukauden poiminta on ollut siitä, että RAI-arviointia tehdään jo laajasti, mutta ei kaikissa kunnissa. Ja mä näytän nyt, miten se tieto löytyy tuolta verkon uumenista. Avataan täältä tyhjä verkkosivu ja pyydetään Googlelta sellainen kuin Sotkanet. Ja siitä aukeaa THL:n tilasto- ja indikaattoripankki Sotkanet. Ja sieltä kun hakee RAI, niin sieltä löytyy RAI-järjestelmän indikaattoreita. Ja siellä toistaiseksi on vasta yksi RAI-järjestelmän indikaattori, 75 vuotta täyttäneiden asiakkaiden RAI-arvioidut prosenttia vastaavan ikäisestä väestöstä. Etsitään alueita ja nyt haetaan kaikki kunnat tähän näköpiiriin. Ja täällä on mahdollisuus valita useampia vuosia, mutta otetaan esimerkiksi vuosi 19, joka on tuorein tieto, joka siellä on. Vielä vuoden 2020 tietoja ei siellä ole, koska vielä RAI-arviointeja on aika paljon tekemättä vuonna 2020, jolloin läheskään kaikkia ei olisi edes olemassa tässä. Ja kas vain, täältä löytyy kartta. Tutun näköinen Suomen kartta, jossa tummanvihreät alueet on kuntia, joissa on paljon, siis tässä tapauksessa yli 25% siitä 75-vuotiaista arvioitu RAI-välineillä, ja vaaleammanvihreillä vähän vähemmän, ja sitten harmailla ei ole yleensä lainkaan, tai on hyvin hyvin vähän. Ja tänne voidaan sitten ottaa pikkusen zoomia. Kaivetaan täältä esiin, kuinka se olisikaan tämän näköinen alue, joka ei ehkä ole kovin vaikeasti tunnistettavaa. Täällä on sitä Pirkanmaan seutua, jota Riitta tuossa äsken kuvaili. Me voidaan siitä vaikka pyytää kuntien nimetkin kartalle. Ja täällä on Tampere ja Kangasala, Orivesi, Lempäällä ja Pirkkala siinä vieressä. Ja näkee sitä haastetta, mikä meillä Suomen maassa on, että on laajoja alueita, kuntia, jotka joutuvat ottamaan RAI-välineet käyttöönsä nyt tämän vuoden, ensi vuoden, seuraavan vuoden aikana, viimeistään keväällä 2023. Näin helposti se löytyy, se tieto, kun vaan lähtee etsimään. Tämä oli meidän RAI-juhlavebinaari tänä vuonna, tai siis tämä kolmas sellainen. Vielä on neljäs tulossa. Joulukuussa on sellainen, jossa pohdiskellaan mahdollisuuksia kohti tulevaisuutta, miltä näyttää RAI-välineiden perusteella tehtävä kehitystyö, ei nyt juuri näinä aikoina, vaan sitten seuraaville 20 vuodelle. Tervetuloa silloin uudelleen mukaan. Toivottavasti silloin tekniikka pelaa vielä paremmin.